Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Kingdom Hearts Final Mixin pariin. Minun nimeni on Rimpula, ja nyt meidän on tullut aika lähteä jatkamaan meidän matkaamme. Opsista. Mitäs nuo on? Ne ovat jotain outoja kuplia. Apa! Okei. Okay. What's happening? Apua, meistä tuli verenalaisia. Okei. Okay. Mitä täällä tapahtuu? Juu. Me käytiin sukeltamassa ja sitten tultiin takaisin ylös. Okei. Okay. Tämä on varmaan aika eriskummallinen maailma, mutta hei. Elämä on joskus eriskummallista. Tuollakin on arku, mutta... Jör. Meistä tuli juuri nyt Jeesuksia. Okei, okay, mitä? Täältä ei tuonne pääse. Okei. Okay. En tiedä mikä tuossa idea on. Joka tapauksessa, joo. Mennään nyt sitten tänne. Apo, ei, ei. Olette saaneet tälmätieläiset ovat menneet kotti. Tai se eivät ole, me sun täytyy viedä ne kotti. Okei, jos ei muu auta. Joo, mennäänpä sitten tänne suuntaan. Mikäs, pääseekö tällä sinne? Okei, nyt ollaan veden alla, mutta se heittää mennä varmaan heti takas ylös. Ja teitä meitä ylös, kiitos. Meteor G. Meteor Jin. Selvä. Okei, okei. Mennään takaisin. Joo. Hupsista, Aku ja Hessu ei onnistuneet siinä. He jäivät nyt matkasta. No vessel, no help from the Heartless. So tell me, how'd you get here? I simply believed. Nothing more to it. When our world fell into darkness, Bell was taken from me. I vowed I would find her again, no matter what the cost. I believed I would find her. So here I am. She must be here. I will have her back! Take her if you can. Oh no! So vihainen, joka vielä. Bullshit, ei se tuo... So, you finally made it. About time. I've been waiting for you. We've always been rivals, haven't we? You've always pushed me, as I've always pushed you. Riku! But it all ends here. There can't be two Keyblade Masters. What are you talking about? Let the Keyblade choose. It's true, Master! Avainmiekka, älä petää minua. Senkin petturi. Maleficent was right. You don't have what it takes to save Kairi. It's up to me. Only the Keyblade Master can open the secret door and change the world. But that's impossible. How did this happen? I'm the one who fought my way here with the Keyblade! You were just the delivery boy. Ah, okay. Sorry. Your part's over now. Yeah. Here. Go play hero with this. Mitä pirskat?
No voihan hyllyvä pylly. Se reku kyllästy huomiakan käyttöä. Oh, well, I know the king told us to follow the key and all, but... Akuusenkin petturi. Mitä? Mitä pirskatti? Sulla? Sali. Ensin miekka petti meidät. Päätään meillä on uusi ystävä. Voi petät säkin meidät. Jaha. Ei siellä ole voimia siihen. Hey, don't move! You're hurt! Why? Why did you... you come here? I came... to fight for Belle. And though I am on my own, I will fight! I won't leave without her. That's why I'm here. Me too. I'm not gonna give up now. I came here to find someone very important to me. Tuletko sinäkin Bellen vuoksi? Koska minä tulin Bellen vuoksi, siksi minä olen täällä. Koska minä tulin Bellen vuoksi. Okei, tuli seuraavaksi. Joo. Selvä. Mut hän niin, olin sanomassa, että bullshitti, että Riku mukaan pärjäsi tolle pedolle hirviölle, mutta sitten minä muistan, että me hakattiin Herkules, Sakili Jumala hakattiin 1v1, niin ehkä se nyt sitten näin, nyt tässä nyt vaan kävi näin. Me mukullat ollaan niin OP:ita. Päihitetään kaikki kaiken maailman Disney-prinssit ja prinsessat. Blizzarding. Blizzarding. Mähän vaihdan mun aseen. Akut ja hessut vei meidän kaikki. Ne vei meidän kaikki tarvikkeet. Katsotaanpas. Mikäs me sulle laitetaan täältä sitten, kun sinä kerran olet? Näissä on 34. Laitetaan elementtiin. Joo, se on hyvä. Olkaa hyvä. Siinä teille. Joo. Ei kai siinä sitten. Näillä päiväillä me mennään. No sillä on iso enkkapalkki tuolla hirviöllä, kun se pyörillä menee ihan ylikierrokset. Apua mun ohjaisekoille. Tervetuloa! Tapellaanko? Au, apua. Olis kun pitänyt tallentaa, eikä tarvita. Joo, hirviö, sinä tapaat kaikkia, minä vaan olen täällä mukana ja esitän tekeväni jotain. Jos tapella haluat, niin tapella saat. Apua sen päähän. Ei kun se ei ole sen pää, se on, sehän on se kilpi. En mä saa siihen mitään damakea edes, miksi? Mikä mun pointti täällä on, jos mä en saa tehtyä mitään? Minä olen vain supporttina täällä. Se ei aukea vielä.
Tsekka toinen taso. Mitä pirskattiin. Hello. Au! Voidaan tehdä magicia mankia. Joo, hyvä. Kiitos. Hakkaa sinä vaan kaikki. Eipä sinä nyt muuta sitten voi. Olemme niin hyödyttömiä. Aivan hyödyttömiä. Kaikki meidän voimamme piilevät siinä Keybladeissa ja akussa ja hessussa. Yksin me emme ole sittenkään mitään. Ei mulla ongelmia. Hirviö saa katsoa, että tämmönen pillittävä pentu, tätä kun minä joudun nyt kestämään. Minä en ole yhtään mitään. Ei jumalauta, minä otan hatkaisemaan. Joo, apua, täällä on niin pimiä, että minä näin. Naamani pidemmälle, me tarkoitan, että minun naamani on tuossa televisiossa, jota minä katson. Voisiko minun naamani mennä pois ja... Voisiko täällä olla vähän valoisampaa, niin minä näkisin. Antaa palaa. Palaa, tytöt. Eikö mitään mä oon tiedossa? Mä haluan tehdä... Tätä. Tule esiin! No niin joo. Sitähän miekin ajattelin. Ei voida Trinitä ja aktivoida, kun Aku ja Hessu hylkäsi meidät. Ajattelin, että anteeksi, mutta tämähän nyt menee näin, että kyllähän sinä tiedät. Petturit minä sanon. What the heck? Mitä helvettiä? Apua, väärä nappi on. Tadaa! Loiskis, mennäs. Sitten tänne. Sinne vain. Hirviö, pelasta minut. Hirviö, ei, et pudista päätä. Hirviö, älä pudista päätä. Apua, mitä. Au. Sinne meni meidän kaikki ääpäät. Kiitos. No sulla. Sulla tuota tavaraa vissiin riittääkin. Onkos meillä tota noin? Hups, pitäisköhän mun vähän laittaa jotain. Laitais megapotioni meille tänne näin ja sit laitan eetteriä.
eetterit nakataan ja... Joo, ja tota mega-eetteriä vaikka. Moi. Sillä lailla. Kuulostaa siltä, että ovi on avautunut. Mennään takaisin linnan porteille. Tule, tule uusi best friend, mennään. Sinne vaan! Te pirskatte ja minä näin toisen soran. Minun jalkani olivat jo valmiina perillä. Tadaa! Missä siksi mä jotain? Painoinko mä tuota nappia ollenkaan? No jaa, no joo. Ja tässä tapahtuu. Tämä varmaan vaatisi jonkinlaista aivotyöskentelyä, että mä saisin tämän tehtyä jotenkin järkevästi. Vai kokeillaan muutaman kerran. Nyt ollaan... Joo, näin se ei varmaan ainakaan mene. Nyt me ollaan jumissa täällä. No jaa. Joo. Joo, tässäpä onkin pähkinä purtavaksi, että miten näitä kannattaa painaa, jos haluaisi päästä painamaan tuota nappia tuolla vai painoinko me olin? En mä tiedä. Joo, sama, whatever. Mennään nyt vain. Eihän täällä nyt ollut mitään. Tällä ei voi mitään tehdä tällä kynttilöllä. Eihän tämä ole hirveä, jos sinun kaverisi vai valeasus. Se vaan esittää pelkkää kynttelikköä. No jaa, ei sitten. Lähdetään sitten tänne. Tässä on tallennuspiste. Välillä täytyy tallentaa aina muutaman minuutin välein. Se on selvä apua. Selvä homma. Sitten ilmeisesti tänne. Mjö. Jee. Nyt olemme tielle. Sen näköjään jossain tämmöisessä paikassa. Mytrille. Mikä tämä on? Okei, jos ei mun auta. Tundarakee! Mitä se nyt sillä lailla rakee? Mitäs se nyt silviissä on rakee? Eihän se nyt käy päinsä. Haluaisin avata tämän arkun, joten vihollinen olisi kenties ystävällinen. Fire! Se on poissa, mutta... Ai, okei. Okay. Paperi. Paperike löydettiin. What the hell is going on? Mikä on tämä paikka? Eikö tultiinko me? Mitä? En mä näe mitään.
Jos ei näe mitään, niin ei muuta kuin seinästä läpi. Hop hop. Hirviö. Hirviö, että mä en näe mitään. Ei oo sulla valoa tai jotain. No jaa. En mä näe mitään. I can't see. Cannot see anything. What is this? Mitä me tolle teemme? Ei yhtään mitään. I don't need anyone else. I have problems. Ei siihen voinutkaan tarttua. Ei sitten. Mä olisin halunnut tarttua siihen, mutta sehän on laitonta. Edadin. Ja nyt sitten. Ja nyt sitten menemme tähän suuntaville. Jos te taistella haluatte, niin sitä te muuten saatte. Kattos poikka, tuollahan on arkku ympäällä. Kai sä tapoit sen Heartlessin, joka sinän perässä tuli. Ei me varmaan tästä päästä tuen. Ei sitten. Eipä sitten, tälle me varmaan päästään takas sinne, mistä tultiinkin. Whatever. See ya! Tapasse! Mitä? Älä yritä lentää. Sinä et ole mikään lintu. Taas sinä! Tulta persuksille! Hyvää työtä. Niin sitten pitää. Ooo, tuleeks täällä Gaston vastaan? Gaston on minun lempi Disney-pahis. Eikö siellä ole Jasmina ja kaikki, kaiken maailman lumikit ja kaikki. Löydynkö minä tuolta myös? Minähän olen myös Disney Princess. Oh, purest of hearts! Reveal to me the keyhole! Bell! Be on your guard. They're close. I can feel it. Are you ready for them? Huh? No. Se ei ole Bell, se on. Se on pikku itikku. Quit while you can. No, not without Kairi. The darkness will destroy you. You're wrong, Riku. The darkness may destroy my body, but it can't touch my heart. My heart will stay with my friends. It'll never die. Really? Well, we'll just see about that. No. Sora ain't gonna go anywhere. You'd betray your king? Not on your life. But I'm not gonna betray Sora either, 'cause he's become one of my best buddies after all we've been through together. See you later, Donald! Could you tell the king I'm really sorry? Hold on, Goofy! We'll tie them together!
Well, you know, after running right for long. Kaikki yskien. I guess you're stuck with us, Sora. Thanks a lot, Donald. Goofy. How will you fight without a weapon? I know now I don't need the Keyblade. I've got a better weapon. My heart! Your heart? What good will that weak little thing do for you? Although my heart may be weak, it's not alone. It's grown with each new experience, and it's found a home with all the friends I've made. I've become part of their heart just as they've become a part of mine. And if they think of me now and then, if they don't forget me, then our hearts will be one. I don't need a weapon. My friends are my power. En tarvitse asettaa, minulla on ase kädessä. Oh shit! Ja samalla sinä menetit sinun puumiekkasi rikkuun. Sinä olet aseeton. Avaa, mene pois. Ei, mistä sä löysit tuon aseen? Okei, mitähän mä nyt oon tekemässä? Anteeksi. Mä haluaisin vähän eetteriäkin. Älä nyt tule tän, mini! Eikö mä heitin sen? Okei, okay, joo. No niin, nyt tää menee. Tää pirskattaa. Riku, au! Rikki, hap! Oh! Saako minä näytän, kuka täällä on todellinen avainten mestari? Au, saakeli, avain täällä. Jumaliste! Okei, kokeillaan siis pampi. Pampi tulee apuun. Tämä on minun mahtavin aseeni. Se on suuri ja mahtava pampi. Se on tappomasiina! Tappomasiina, hyökkää! Ai se antaa MP:tä. Tappomasiina! Tappomasiinani. Se onkin hyödyllinen se. Au, lopeta sinä tuo! Sä oot vaan kateellinen, kun sulla jo tämmöstä pampia. Sulla ei ole pampia, siksi sä olet kateellinen. Myönnä pois. Au. Mä, miksi sä hyökkäät mun kimppu, sakri? Teekö mitä? Dumpo. Apua, toi on kyllä kohta kuollut. Mä haluan vaan nähdä, mitä se näin. Millainen on Dumpo hyökkäys? Oh shit. Nyt, mitä? Minulla on todellista voimaa! Minulla on todellista voimaa! Missä sun enkkapalkki on? Okei. Eikö niinku mä en tähdennyt sitä? No. se oli siinä. No niin, tappakaa se. On melkein kuollut. Vielä vähän... Pieksitte, jos saakeli, mä tarvitsen häntä. Saakeli, yritit viedä mun avaimen, mun ystävät, ihan kaiken. Siitä sait. So, your heart won this battle. Valkoinen Triniti. No se on. Se on hyvä sitten. Done. Olemme jälleen yhdessä. Ja olemme vähempiä kuin koskaan ennen. Kukaan ei voi pärjätä meille. Rikotaan vielä paikatkin kaiken lisäksi. Sori Riku, mut mä rikon sun perhekalleudet nyt sitten. Saat kuule samalla mitalla takaisin. Ryöstetään se. Mikä tämä on? On 4 sokettia.
Neljä reikää. Mitä menee neljään reikään? Jaa. No, joo. En minä vaan tiedä. Mennään kirjastoon. Ehkä kirjastosta löytyy vastaus. Kamaa. Kamaa vol. 8. The book seems to be arranged alphabetically. Okei. Okay. Tämä on K-selfi. Pistä kamaa. Mä en ehtinyt lukea, mutta miten vaan. Pistä kamaa sisään, niin hyvä tulla. Joo, näköjään tuli. Kamat sisään ja menoksi. Mä enää luota mihinkään kirjahyllyihin sen jälkeen, kun se oli se yksi pullena sivu siellä, puolen hehtorin metän sivu siellä ihme paikassa, niin mä enää luota yhtään mihinkään. Mitä pirskatte? Jättipotti. Olette saaneet eliksiiriä elämään, sir. Nakataas meille. Eikö meillä oli jotain? Tavai. Joo. Kyllä se näin on. Onko täällä kettä? Kyllähän täältä löytyy. No mitä pirskattia? Uusiksi vain. Kiitos. Ketä täältä löytyy? Mytyrillit löytyi. Oh, se on tallennuspiste, voitko kuvitella? Voitko kuvitella, että se on tallennuspiste? Minä ainakin voin kuvitella sen olevan tallennuspiste. Mutta sinä et voi kuvitella. No mitä pippeliä? Mitäs pippelipeliä se tämä tämmöinen? Joka kerta toisella kerralla. Miten vaan? Megapotta. Mut kun se on totta. Oi, kattos tuota. Minä löysin arkun, jota kukaan muu koko maailmassa ei ikinä löytynyt. Ultima. Mitä piirskattia? Okei, joo. Mitäs sitten? Tällainen tää. Tuolla on joku ovi. The door is locked. No voi pylly. Rastetaan vihreä kirja. Mava vol. Mä luulin, että se oli mama, mutta se olikin mava. Tämä on ännähylly. Kirja puuttuu. No laita se sinne. No tässä on kirja. No joo. Mun piti vaan hypätä pöydän. Teo. Joo, sinne niin. Olette löytäneet sellaisen punaisen napin. Älä paina punaista nappia ja mähän painan. Päkkä. Yritit huijata minua. Kuka ei liian sen sanoikkaan. Väitis. Eihän täällä nyt oo sitten missään piilossa. Katu, mikä toi on. Se on pyhä Trinity. Ai tuolla on kirja! Minä näin sen. Minulla on hyvin tarkkaavainen katse. Asalla. Se ei varmaan mene tuohon, eihän. No mitä minä teen kirjalla, joka ei mene mihinkään? Mitä minä teen tämmöisellä kirjalla, kun ei tämä sovi minnekään? Ei mulla ongelma. Tänne se menee. Katso nyt tätäkin kaunotarta. Olemme löytäneet salaisen. Tämä ei kuulu tuohon. Tänään tehdään hieman tällaisia kirjastohommia. Pistän mama paikoille. Ja tuolta puuttuu yhä kirjolohi. Joo. Pistä sale sinne.
Kirjolohi hommia tehdään. Aivan ihanalta. Sinne vaan, työnnetään sisään. Olette löytäneet uuden kirjahyllyn, olkaa hyvä. Tää pirskattiin. Olette löytäneet maman. Okei, ja mihinkäs tämä mama nyt menikään? Menikö se alakerta? Mama! Mama, nyt tuli muistikatkos. Sinnehän se menee mukavasti. Sujahtaa sisään. Olette saaneet hate-kirjan. Vihanpitokirjan. Mitä pirskattia. Ja se sujahtaa mukavasti tuohon noin. Ah. Ja näin olemme löytäneet tien onneen. Uskallanko me mennä? Tallennetaan ennen kuin mennään sinne. Jos siellä onkin jotain todella kammottavaa. Niin kammottavaa, että tulee oksennus heti, kun mä näin sen. Niin siksi on hyvä tallentaa. Lift! Ai nyt täällä on sitten varmaan jotain seiniä, mihin me tarvitaan hirviö, että se saadaan auki. Mutta kun me tarvitaan myös naku ja hessu, että me saadaan trinitejä käytettyä, niin se on aina valinnan paikka, kun nämä kukaan ei tule ikinä Akuankan kanssa toimeen, niin ne on pakko olla. Se on mun teoria, miksi me ei voida koskaan mennä kaikki yhdessä. Mun teoriani on se, että Akuanka riitelee kaikkien kanssa. Missä helvetissä me ollaan? Missä helvetissä me ollaan, minä kohta sano. Minä lausun kohta äänen, että missä helvetissä me ollaan. Mitä pirskatte, ei tältä pääse minnekään. What the hell, man? Se on arkku, mutta minä en saa sitä, koska minä olen liian lyhyt. What the hell, man? What the fuck is this? Okei, ehkä me tultiin tänne väärään aikaan. Meidän pitää tulla myöhemmin uudelleen. Näin sen täytyy olla. Näin sen täytyy olla, sanoi nolla. Nolla, eli Herkuleksesta tuli nolla ja musta tuli polla. Näin se menee. Näin se vaan menee. Näin minä olin aina sanonut, onko tämä pakko katsoa mukaan kokonaan? Kyllä se on pakko katsoa. Täällä olemme taas. Mukavasti. Mukavasti ollaan täällä jo. Selvä, no mennään seuraavaksi tuosta ovesta. Mutta tehdään se seuraavassa jaksossa. Tämä voi olla ihan hyvä kohta päättää tämä tähän. Kiitos kun katsoit. Minun nimeni oli Hirvittävä Sora, se on hyvästi ja heippodei!